Alkoiko? Testi 2. Porattiin tänne vähän reikiä tänne piipun kärkeen, että jos se ääni vähän hiljenisi tosta noin. Saatiin lahjoituksena sponsorimaski tosta noin ja ettei tuu sanomista, kun ei oo maskeja näillä testaajilla. Joo, mut testi 2 kokeillaan, että hiljeneeks nää äänet tästä. Anna mennä vaan. Huomattava ero tässä äänessä ihan tajuton ero kyllä. Joo, mutta jatketaan testausta. Testaus 2 onnistunut. Loppu.